Tänään ajatuksena johtaa sellainen meditaatio, jota mä nimitän tällaiseksi rakastavaksi irtipäästämiseksi. Ja mä ajattelin, että mä vähän pohjustan sitä ajatusta siinä taustalla. Eli tässä niin kuin meditaatiofilosofiassa on aika keskeinen ajatus siitä, että sellainen takertuminen ja sellainen puristaminen ja kiinni pitäminen on sellaista, mikä tuo sellaista tarpeetonta kärsimystä ihmiselle. Ja sitten vastaavasti se, että jos sitä ikään kuin otetta niistä asioista ja tunteista pystyy vähän niin kuin höllentämään, niin se tuo sitä sellaista vapautta. Ja tästä on sellainen tarina niin kuin kahdesta nuolesta, että miestä ammuttiin nuolella ja se sattui. Ja sitten se mies rupesi niin kuin valittaa ja voivottelemaan sitä, että mitä hänellä kävi, kun hän joutui niin kuin tämän ammutuksi tällä nuolella. Ja sitten ikään kuin se, että hän niin kuin tarttui siihen tapahtuneeseen, oli se toinen nuoli, joka lisäsi sitä hänen kärsimystään. Ja vaikka siitä kivusta, mikä siitä ensimmäisestä nuolesta johtui, niin ei ole ikään kuin, sitä ei ole mahdollista päästä irti, että se ruumiin tuntemus, mikä vaikka tuollaisesta haavasta tulee, niin se on. Ja se on niin kuin fakta. Ja ikään kuin millä meditoimalla se ei lähde se niin kuin fyysinen kipu, mikä siihen liittyy. Mutta se, mihin meditaatio voi auttaa, on se suhtautuminen siihen, että näin on tapahtunut ja tälle mä en nyt voi mitään. Ja sama koskee kaikenlaisia niin kuin elämän tapahtumia, pettymyksiä tai tunteita tai ehkä myös odotuksia sillä tavalla, että saattaa olla jotakin, mitä me kovasti niin kuin halutaan ja ajatus on, että sitten kun se tapahtuisi, niin sitten minun elämäni olisi hyvää. Ja sekin voi olla sellaista takertuvaa, vaikka se olisikin niin kuin joku tavallaan sellainen positiivinen asia, tai johon se meidän mieli tarttuu. Ja tavallaan se ajatus tällaisessa niin kuin tämän tyyppisessä meditaatiofilosofiassa on se, että kaikkiin asioihin voisi suhtautua sillä tavalla, että niin kuin sekä sitä hyvää että sellaista kärsimyksellistä, niin sitä tulee ja sitä menee ja se on luonnollista, että kun sattuu, niin se tekee pahaa ja kun se tapahtuu jotain onnellista, niin se tekee hyvää. Mutta se sellainen niin kuin tarpeeton kärsimys on sitä, että kun me tarrataan siihen kiinni ja ajatellaan, että voi minua, kun minulle on tapahtunut näin, tai voi kun minulle tapahtuisi näin, niin sitten asiat olisi hyvin. Ja yhtä lailla myös asioiden karttaminen voi olla sellaista takertuvaa, että voi olla esimerkiksi jotakin pelkoja, että jos mulle tapahtuisi niin ja niin sitten mun elämä menisi pirstaleeksi. Ja siihen pelkoon ja sellaiseen karttamiseen voi liittyä myös sellaista ikään kuin takertumista. On takertuminen johonkin sellaiseen, että mun elämän pitää mennä tällä tavalla tai asioiden pitää mennä tietyllä tavalla. Ja se harjoitus, minkä mä nyt ajattelin ohjata, on luonteeltaan sellainen, että lähdetään vähän tarkastelemaan sitä, että millaisia mahdollisia asioita siinä jotenkin omassa kokemuksessa on, ehkä omassa kehossa tai omissa tuntemuksissa sellaista, jos huomaa, että tässä on jotakin sellaista tarrautumista, tässä on jotain sellaista vähän kovaa, vähän jähmeitä ja kokeillaan lähteä sellaisella ikään kuin hyväksyvällä ja rakkaudellisella asenteella vähän tutkimaan sitä ja katsomaan, että voisiko se lähteä vähän niin kuin hellittämään, että voisiko niitä sellaisia jähmeitä ja kovia kohtia vähän niin kuin hieroa ja vaikka se irtipäästäminen ei olisi sellaista täydellistä ja vaikka sitä vapautta ei tulisi sellaisella euforisella tavalla, niin voi kuitenkin huomata, että ehkä jotakin sellaista vapautumista, jotain sellaisen nyrkin avautumista voi huomata ja voi ehkä jotakin keveyttä siitä olosta löytää. Mutta tämä oli pohjustus tähän harjoitukseen. Ja voidaan lähteä sitten jälleen niin kuin etsimään sitä asettumista siihen omaan kehoon ja
sellaiseen tietynlaiseen mielen hiljenemiseen. Ja voi viedä huomiota sinne vatsan ja pallean alueelle ja tutkailla sitä, että onko siellä jotakin sellaista jännittyneisyyttä, joka voisi lähteä rentoutumaan ja helpottamaan. Voi tutkailla sitä, miltä kyljissä tuntuu. Aina tonne pakaroihin ja lantion pohjaan saakka. Ja jokaisella uloshenkäyksellä kutsua sellaista helpotuksen ja irtipäästämisen tunnetta. Ja voi käyttää hetken siihen, että kysyy itseltään, mitä minulle kuuluu, ja ottaa hetki siihen mielen sisällön ja ajatusten tarkkaamiseen. Mitä minulle kuuluu? Ja samalla muistaa hengittää sitä sellaista rauhallista ja vapauttavaa meditatiivista hengitystä. Millaisia värähtelyjä mun kehossa ja mielessä on? Onko ehkä jotain kehollistuneita tunteita? Onko rinnan päällä jotain? Onko jotain sellaisia lihasjännityksiä, jotka ilmentää jotakin tunnetta tai jotakin, mitä siinä olemisessa tällä hetkellä on? Ja jos löytää jonkun sellaisen tuntemuksen, niin sitä ei tarvi yrittää mitenkään hengitellä pois tai muuten jotenkin saada olemattomaksi, vaan voi ihan rohkeasti mennä sitä kohti ja pysähtyä tutkailemaan sitä.
missä se tuntuu. Minkä muotoinen se on. Onko se suuri vai pieni ja vaihteleeko sen koko? Ja voi kiinnittää huomiota siihen, että onko siinä tuntemuksessa jotakin miellyttävää, jotakin epämiellyttävää. Vaihteleeko se tunteen voimakkuus? Onko se pientä, onko se suurta? Mihin se asettuu vai onko se liikkeessä? Ja lähdetään sitten kutsumaan sen rauhallisen, lempeän, irtipäästävän hengityksen, helpotusten huokausten kautta sellaista lämpimyyttä, hyvän tahtoisuutta itseä kohtaan. Ja voi tunnustella sitä, että miltä se sellainen lempeä, ehkä jopa parantava hengitys tuntuu. Kun keho saa levätä ja mieli saa levätä. Tuoko se mukanaan jotain sellaista hyvän tahtoista, jotain lämmittävää, ehkä jopa rakastavaa siihen omaan kehon kokemukseen. Minä saan olla tässä. Saan olla kotona omassa ruumiissani ja kotona on hyvä olla.
Ja voi asettua sellaiseen uteliaaseen, tarkkailevaan mielentilaa ja tutkailla, että mitä siihen omaan kokemukseen nousee. Se voi olla joku kehon tuntemus, se voi olla joku ajatus, ja mitä ikinä nouseekaan, niin voi ottaa siihen sellaisen tarkkailevan, uteliaan lähestymistavan. Ei tarvi arvioida, ei tarvi työntää sitä pois. Voi antaa sen olla. Olipa se miellyttävä tai epämiellyttävä, pieni tai suuri, niin voi antaa sen olla. Juuri tällä hetkellä maailma on täsmälleen sellainen kuin sen kuuluukin olla. Juuri tällä hetkellä kaikki mun kokemukset on sallittuja. Ja voi tarkkailla sitä, että mitä siihen omaan kokemukseen nousee. Ajatuksia, asenteita. Antaa niiden olla. Minkään ei tarvi olla toisin. Tämä hetki on sellainen lämmin syli, jossa saa olla täysin vapaasti.
Ja voi tutkailla sitä, että jos siihen omaan kokemukseen tulee sellaista sallivuutta, hyväksyntää, ehkä myötätuntoa omaa itseä kohtaan, niin miltä se kehossa tuntuu? Ja voi tutkailla myös sitä, että miten se sellainen myötätuntoinen ja rakkaudellinen tunne, jos siihen pääsee edes hitusen kiinni, miten se asettuu suhteessa kaikkeen muuhun, mitä siinä omassa kokemuksessa on käynnissä. Minkään ei tarvi muuttua, minkään ei tarvi olla toisin. Mitään ei tarvi pakottaa. Ja mitä ikinä siinä kokemuksessa onkaan käynnissä, niin voi ajatella, että tämä hetki on hyvä ja kaunis ja tarkoituksenmukainen, vaikka siinä olisikin jotain vaikeaa tai jotain sellaista, josta haluaisi luopua tai päästää irti. Mitä ei tarvitse pakottaa. Mitään ei tarvitse työntää pois. Voi antaa kaikkien asioiden, ajatusten, tunteiden virrata omalla painollaan. Asettua sellaisiin uomiin, jotka on niille sopivia ja tasapainossa kaikkien muiden virtojen kanssa. Voi ajatella, että se rauhallinen, eheyttävä hengitys on elämän virta meissä. Se, joka ylläpitää ja kannattelee kaikkea. Ja jos tuntee sisässään kutsua sellaiseen syvempään lepoon ja asettuneisuuteen, niin
Voi rohkeasti mennä sitä kohden. Voi mennä sitä kohden, mikä kutsuu. Mikä tuntuu hyvältä. Ja iso osa sitä rakastavaa irtipäästämistä on se, että antautuu sille, mikä on hyvää ja levollista, vaikka olisi asioita, joita on vaikea ratkaista tai jotka vaivaa, niin samaan aikaan huomaa sitä, mikä on hyvää ja kaunista ja avautuu ja antautuu sille. Antaa sen hyvän ja kauniin toimia myös apuna siinä, että se mikä on vaikeaa ja ehkä jopa torjuttavaa, niin saa oman paikkansa ja sellaisen painoarvon, mikä sille kuuluu. Kaikki on hyvin. Jokainen hetki on täydellinen sellaisena kuin se on. Ja voi myös tutkia sitä, että löytääkö siitä omasta kokemuksesta ehkä jotain kiitollisuutta. Kiitollisuutta sitä kohtaan, että saa olla tässä ja nyt. Saa olla, kokea, hengittää, olla elossa, olla ihminen.
Ja miltä se kiitollisuus kehossa tuntuu. Onko siinä jotakin vapauttavaa, jotakin ilahduttavaa, ehkä jopa mielialaa kohottavaa. Kiitos. Ja ruvetaan olemaan harjoituksen loppupuolella. Ja voi miettiä jotakin, mistä erityisesti voisi olla kiitollinen. Ihan vaikka joku kehon tuntemus tai joku mielen asento tai ehkä jos löytää siitä omasta olemisesta jotain vapautumista tai helppoutta, niin voi kokeilla miltä tuntuu kiittää siitä. Kiittää mistä tahansa. Kiittää oppitunneista, mitä elämä on antanut. Kiittää siitä, mitä on muilta ihmisiltä saanut. Mitä luonto on antanut. Mitä oma ruumis on tehnyt. Miltä kiitos tuntuu.
Ja vielä voi tutkailla sitä, että miltä se oma kokemusmaailma tällä hetkellä tuntuu. Mitä kaikkea siitä löytyy? Yksinkertaisista ruumiin tuntemuksista lähtien. Missä asennossa oma mieli on? Millaisia tarpeita tai millaista kaipuuta itsellä on? Mitä hyvää itsellensä haluaisi? Ja jos tuntuu siltä, että tämä harjoitus on virittänyt jotain sellaista hyvää itsessä, joka on elinvoimasta ja valoisaa, niin voi tehdä sellaisen päätöksen tai ainakin toivomuksen, että haluaa sitä hyvää ja valoisaa säteillä myös ympärilleen sitten, kun tämä harjoitus on ohi ja tavallinen elämä jatkuu. Vaikka se olisi kuinka pientä. Ja voi ihan vielä loppuun omalla tavallaan esittää kiitoksen siitä, mitä on kokenut ja mitä on saanut, ja sen jälkeen ruveta ajatuksissaan taas tulemaan näihin pinnallisempiin ehkä kokemisen tiloihin, hälyyn ja meluun ja kaikkeen siihen, mitä tässä inhimillisessä sosiaalisessa ympäristössä tapahtuu, ja tulla siihenkin rakkaudellisesti ja hyväksyvästi. Päätämme tämän yhteisen harjoituksen tähän.